Näytän suomalaisen piston 2+3. I'm showing the Finnish stitch 2+3. You can do the first stitches the way you prefer. Aloitussilmukat voit tehdä haluamallasi tavalla. Suomalaiseen pistoon 2+3 tarvitaan 2 peukalosilmukkaa ja 3 silmukkaa peukalon takaa. For the Finnish stitch 2+3, you need 2 thumb loops and 3 loops behind the thumb. Turn the needle towards yourself and push it under both thumb loops and under needle yarn. Käännä neula itseäsi kohti ja työnnä se molempien peukalolankojen ja neulalangan ali. Uusin silmukka kiristetään aina alimmaiseksi. The newest thumb loop should be tensioned at the bottom. 3 silmukkaa neulalle. 3 onto the needle.